Odotellaan vielä hetkinen, josko me... Siellä on kova ajojahti menossa kentällä, saatais viite yllä kiinni. Viitajylhää nyt viedään joka suuntaan vähän. Vai liekkö siinä vähän miestä jännittää? Tässä se mies mitataan. Ja nyt pitäisi olla haastattelupisteellä Matti Viitajylhä. Tänään hattutemppu, nopea kertaus. Miten näit ottelun kulun? No, kyllä se oli alku aika tahmeita meillä ja ehkä ei saatu ihan semmoista hyvää flowta vielä eka erää, mutta sitten kun saatiin johtoasema, niin sitä kautta saatiin hyvä henki joukkueeseen ja sitten saatiin tehtyä ne tarvittavat maalit. Niin kuin sanoin, niin ensimmäinen erä näytti vähän tahmeelta. Minkälaisia taikatemppuja teitte tuolla pukuhuoneen puolella, että kakkoserä saatiin näyttämään aika erille sitten? No kyllä me oltiin joka osa-alueella vielä parempia kuin vastustajat tänään, että ei se tarvinnut hirveän taikatemppuja tehdä. Jatketaan vaan hommia ja kyllä ne maalit sitten tuli sitten. Sinun omasta lavasta lähti 3 maalia tänään. Miten kuvailisit omaa suoritusta tänään? No paikkoja olisi kyllä ollut voinut tehdä vaikka tuplasti enemmänkin, että... Ei voi olla vielä tyytyväinen, mutta hyvä, että nyt saatiin eka hattutemppukin tehtyä. Miten, mutta kokonaisuudessa, jos kertaat vielä Olssin matsi, niin ootko ihan tyytyväinen siihen, miten te pelasitte tänään? No, kyllä tuo vika erään pitää ainakin olla tyytyväinen, mutta ei ollut vielä niin kokonaisvaltainen peli, mitä olisi voinut olla. Mistä luulet, että johtui tämä ensimmäisen erän pieni tahmeus? No, pahaa sanoa. Ehkä siitä, kun ei vaan tehty maaleja, niin sitä ei saatu semmoista hyvää henkeä siihen. Yleensä ne maalit auttaa. Ja näytti tuolla, huomasi, että omaa sitä hikipantaa siellä tuulettelit, kun oli vielä 3 minuuttia kellossa, niin jo siellä tuulettelit, oliko tilanne taisi olla jo siinä vaiheessa 10-4, mutta olit jo varma, että tämä peli tullaan voittamaan. No oli se varma. Hei, kiitoksia sulle ja mehän juhliman pukukoppiin. Kiitoksia. Ja näin, siinä siis tänään hattutempu tehneen Matti Viitajylhän mietteet. OLS:n pelit, niin kuin tuossa kuuluttaja sanoikin, jatkuvat ensi viikon lauantaina täällä Kastelin monitoimitalolla. Silloin mittaamaan tulee tänään tällä hetkellä sarjataulukossa 4. oleva Eräviikingit.